Vuotovahingot voi olla salakavalia. Yksi yleisimpiä vuotopaikkoja on astiapesukoneen liitäntä keittiökaapista sisällä. Yksinkertainen keino yksittäisten kohteiden seurantaan on vuotovahti. Vuotovahti hälyttää heti, eikä isompia vahinkoja pääse syntymään. Putkiliitos voi tihkua piilossa pitkiäkin aikoja. Maikkarin taukotilakaapit oli kuivat ja putket kunnossa. Asennettiin kuitenkin kosteusilmaisin kaiken varalta. Ilmaisimia kannattaa asentaa kaikkiin paikkoihin, jossa on piilevän vuotovahingon mahdollisuus. Vuotovahti hälyttää heti, eikä isompia vahinkoja pääse syntymään. Markkinoilla on myös järeämpiä keinoja vuotojen torjuntaan. Vesivuotokytkin tunnistaa koko kiinteistön vuodot veden virtausta mittaamalla. Se myös katkaisee veden tulon kokonaan. Vuotovahingoista seuraa usein iso remontti. Silloin suuri vahinko syntyy siitä, että yrityksen toiminta keskeytyy. Siksi vuotovahinkojen ehkäisy on vahingontorjuntaa fiksuimmillaan.